Ja tänään asennetaan uudet tankonauhat tämmöiseen maantiepyörän kippurasarvitankoon. Morjes. Puhtaat tankonauhat tekee polkupyörään hyvän tämmöisen tyylitellyn, viimeistellyn vaikutelma. Näyttää, että pyörää on hyvin pidetty vaikka myyntitilanteessa, kun siinä on puhtaat tankonauhat, ja kyllä se muutenkin on mukavampi ajaa siistillä puhtaalla pelillä, varsinkin maantiepyörä, jota nyt yleensä pidetään semmoisena pouta sunnuntaikelin ajopelinä. Varsinkin jos ne on tommoset vaaleat niin kuin tässä, niin ne tuppaa likaantumaan aika helposti. No, joku voisi tietysti sanoa, että pistä mustat, mutta ne likaantuu ihan yhtä helposti itse asiassa, mutta se vaan ei näy. Ulkonäköisyyteen lisäksi sä joudut tankonauhojen vaihtoon, jossa esimerkiksi vaihdat uuden ohjaustangon tai siirrät kahvojen paikkaa ohjaustangossa. Nykyään usein myöskin nuo vaijerit on viety sieltä tangon alapintaa pitkin, eli jos sä vaihdat vaijerin kuoria, niin tankonauhat menee uusiksi. Tankonauhojen tai tankoteipien vaihto on sinänsä ihan simppeli toimenpide, mutta jälleen kerran tässäkin on muutamia niksejä, jotka on hyvä tietää, että se homma ei mene uusiksi ja että ne tankonauhat sitten kestää sen normaalin käyttöikänsä. Tarvikkeita tähän hommaan tarvitaan sakset, sitten tämmöistä vinyyliteippiä, niin sanottua sähkömiehen teippiä ja sitten tietysti ne uudet tankonauhat. Näitä tankonauhojahan on sitten erityyppisiä myynnissä. Perinteisestihän ne on ollut korkkinauhaa, joka antaa kyllä hyvän pidon, mutta nykyään nämä synteettiset materiaalit, niin näissä on parempi tärinävaimennus. Näitäkin on tietysti eri vahvuuksia vielä. Sitten näiden alle on vielä myynnissä semmoisia erillisiä keelityynyjä tänne kohtiin, missä se suurin paine käsillä on, jos haluaa sitä vaimennusta vielä lisää. Toiset haluaa tärinävaimennusta, toiset haluaa taas, että se tuntuma tiehen pysyy parempana, kun ei vaimenna liikaa. Eli tällä paketissa tulee tankonauhat molempiin päihin ohjaustankoon, tulpat niihin tangon päihin, sitten pari tämmöistä pätkää tätä samaista nauhaa, missä on tämmöinen liimaraita, mä näytän kohta mihin se kuuluu, ja sitten logolla varustetut teipit sen tankonauhan päättämiseen, samaan tarkoitukseen, mihinkä mä ajattelin käyttää tätä sähkömiehen teippiä. Sinelillä tämä saattaa olla tarpeeksi tasokasta, että se toimii tämän mukana tulevakin, mutta halvemmilla tankonauhoilla niin on turvallisempi käyttää ihan perus vinyyliteippiä. Mutta jotta me voidaan uudet tankonauhat asentaa, niin tietysti täytyy ensin vanha riisua pois. Tämä meidän vanha tankonauha onkin ollut tämmöistä liimaraadallista versiota, missä näkyy sitten tässä poisottovaiheessa, että se on tosi lujassa tuossa tangossa. Täytyy nyt siistiä tämä ensin, että se uusi nauha sitten istuu siihen hyvin. No niin, nyt se rupeaa olemaan. Liimaraitaahan siinä nyt edelleenkin tietysti on, mutta ei niissä, kun ei ole mitään paksumpaa tavaraa siinä, niin se ei haittaa. Muutama periaate tankonauhan asentamisesta. Se aloitetaan aina täältä tangon alapäästä, koska jos sä lähdet ylhäältä liikkeelle, niin se tankonauhan reuna tulee niin päin pykältään, että kun sä pidät tästä kiinni, niin se lähtee pärsiin siinä sun kätes alla. Ja se kiertosuunta tulee taas siitä, että kun sä pidät tangosta kiinni, niin luontaisesti se sun kätes tuppaa menee vähän niin kuin näin kiertämään ulospäin, jonka takia me kierretään vasempaan sarveen vastapäivään, oikeaan sarveen myötäpäivään, niin silloin tämä meidän luontainen liike kiristää sitä tankoteippiä eikä löysytä sitä. Silloin kun on tämmöinen liimaraita malli, niin se ei välttämättä kauheasti siihen vaikuta, vaikka se olisi väärinpäinkin, mutta jos on semmoinen, mikä on ihan vaan itsestään kiristetään tuohon tankoon, niin silloin se kiertosuunta on oleellinen. Eli liimataan ensin tänne kahvan takaosaan tämä ylimääräinen tankonauhan pätkä. Sitten otetaan tämä meidän varsinainen tankonauha. Eli tässä ei ole liimaraitaa. Tämä on hyvä siitä, että tässä on vain tämmöinen tahmea silikonipinta, niin tätä voi ottaa uusiksi kuinka monta kertaa hyvänsä. Ja sitä paitsi sitten ei jää tätä probleemaa, mikä tässä oli tässä edellisessä nauhassa. Sitten kun katsotaan kuinka päin tämä asennetaan, niin valmistajan logo olisi syytä näkyä mahdollisimman paljon, eli se lähdetään viemään näin päin. Ja muistetaan se kiertosuunta. Vasempaan puoleen sen sarveen vastapäivään. Ja kun me lähdetään liikkeelle, niin se saa olla niin kuin suunnilleen puolivälissä toi
sarven pää aloituskohtaa. Ja sitten kun se on suunnilleen kierroksen mennyt, niin sitten lähdetään tietysti viemään sitä vinoa, jotta se lähtee eteneen se nauha. Ja se saa semmoisen puolikkaan kolmanneksen peittää sitä edellistä. Tietysti yritetään saada se mahdollisimman hyvin tasaisin välein se meidän tankonauha siihen, että se on nätin näköinen. Kun tullaan tähän mutkaan, niin tietysti täytyy sisäkurvissa pistää enempi näitä nauhoja limittäin kuin ulkokurvissa, jotta se etenee tasaiseen. Ja nyt tullaan siihen oleelliseen kohtaan, niin tähän kahvan kohtaan, niin viedään tämä kierros täältä alta ihan niin kuin pitikin ja tuodaan se sitten tänne päälle. Toinen konsti olisi tuoda se täältä vielä takaisin tänne kahvan alle ja kiertää niin kuin kahdeksikko tuohon kahvan ympäri. Mutta mä teen tän näin. Tankonauha yleensä lopetetaan tähän kohtaan, niin kuin tässäkin lähtee tämä tanko paksuneen tällä kohtaa, niin siihen. Mutta tässähän nyt tulee sellainen periaatteellinen ongelma, että kun tämä meidän tankonauha etenee koko ajan tällainen vinoon, ja me tietysti haluttaisiin, että se olisi se päätös kuitenkin suora, niin tässä täytyy tehdä semmoinen juttu, että me leikataan tähän semmoinen viistokärki tähän meidän tankonauhaan. Siten, että nämä meidän sakset on niin kuin kohti suoraan tätä tankoa vasten. Eli tähän tulee tämmöinen viistopääte tähän meidän. Näin. Ja tämän meidän tankonauhan pää, niin ei anneta sen tulla enää tänne puolelle, vaan lopetetaan se tonne alas. Ja sitten tämä tankonauha päätetään kiertämällä tämän pään ympärille sitten meidän teippiä. Tämä taas päätetään tänne alas piiloon. Ei näy täältä tankoa kummaltakaan puolelta. Tuossa nyt menee vähän niukaksi. Sisäpuolelta onkin hyvä. Sitten vaan lastetaan tankotulppa kiinni. Siinä meillä on uusi tankonauha paikallaan. Sitten vaan toiselle puolelle sama ruliassa. Ja siinä se sitten onkin. Tankonauhat asennettu. Kiitos kun kattelit. Jos tykkäät tämän tyyppisiä videoita saisi olla Velokilla enempikin, niin pistä vaikka peukkua ylöspäin. Ja kanava tietysti tilaukseen, jos ei ole. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ja kun tuo YouTuben tilaajafeed ei tunnu olevan mikään kauhean varmatoiminen systeemi, niin kun olet tilannut kanavan, niin kannattaa klikata soittokellon kuvaa ja pistää täältä ilmoitukset päälle, niin saat ainakin tiedon sitten, kun kanavalle tulee uutta sisältöä.